näiden paikkojen. Lavalle. Voi kyllä, mutta havainnollistaakseni vielä improvisaatiota voisitte antaa esimerkiksi jonkin eläimen. Mä laitin jeesiin. Sanokaa vain jokin eläin. Voi puhua, koska mä oon huono ja kaikkea mulla. Avai alligaattori, se kuulosti oikein hyvältä. Ja minähän teen alligaattorin näin. Tässä väliin. Baby shark. Meillä on varakko tuolla. Voi, eikä se ollutkin hieno alligaattori? Voi kyllä. Kiitos paljon Mattilalta. Vaikka pienet aplaanit minulle. No voi, kiitos, kiitos. Kulosti pikku myy. Minähän tarvitsin tänne matkalle uusia ystäviä mukaan. Enhän minä voi matkaa tehdä aivan yksin. Antakaa siis pienet aplodit vielä, niin kutsutaan lisää matkustajia mukaan. Kyllä se siitä hei vain ja tervetuloa Muumipeikko, Niiskuheit ja Muumipappa. Ja Niiskuheit pikku myy. Hienoa. Nyt kun on koko konkeronka koossa, niin sittenhän voisimme aloittaa sellaisella jännittelyllä, ettei niin. Tule paikan kipeäksi matkalla, aivan niin. Selvä. Pikkumyy, haluatko sinä aloittaa näyttämällä jonkin liikkeen? No tottahan toki. Minä teen tällaisen hienon pyörähdyksen. Tehkää kaikki perässä. Näin, tällä tavalla. Hienoa. Oikein hyvä. No niin, Niiskuneisiin. Toista sinä edellinen liike ja sitten tee omasi. Pyörähdys. Avoin jo tuollainen arabeski, hienoa! Näin! Ja Muumipappaa toista taas liikkeet ja tee sitten omasi. Pyörähdys. Sitten arabeski. Kumarrus. Ja sitten Muumipeikko sinun vuorosi. Pyörähdys. Ja arabeski. Ja kumarrus. Ja sitten varpaitten kutitus. No, me kutitellaan kaikki omia varpaita. Voi hienoa. Ja sitten on minun vuoroni. Voi kyllä pyörähdys. Näin. Ja arabeski. Ja kumarrus. Ja sitten varpaitten kutitus. Ja sitten vielä minun liikkeeni vaan. Hienoa. Sitten tällaiset oikein isot aplodit. Näin. Voi tämä on minun liikeeni, voi hienosti keitti perässä. Mutta tästähän tuli oikein tällainen tanssi. No totta. Voisimme tanssia yhdessä. Kyllä, tanssitaanpa. Tulkaa tekin vaikka kaikki mukaan. Ja minun liikeeni ensin, eli pyörähdys. Ja arabeski. Ja sitten kumarrus. Kutitetaan varpaita. Ja vielä taputukset. Aivan niin. No meidän on sitten syytä lähteä. Niin. Voi lähdetään vain. Mutta minä tarvitsisin teidän apua ne hieman lapset. Minnekään me lähtisimme? Lähtisimmekö me itään vai etelään vai pohjoiseen vai länteen vai... Niin. Lähtisimmekö me aavikolle tai viidakkoon tai merille? Aivan niin. Vai minne te haluatte mennä? Huutakaa vai kovaan ääneen. Älä viidakko, tuli sieltä kyllä aika monen suusta. No. Meneekö viidakkoon siis? Viidakkoon kyllä. Sitten. Voi kyllä. Kyllä Muumipeikkokin on niin innoissaan, mutta milläköhän me menisimme sinne viidakkoon? Jokin kulkuväline. Millä me matkustaisimme? Vai polkupyörä vai lentosiivet vai millä me menisimme? Vai autolla? Vai niin, kuulostavatpas jännittävältä niiskuntolaisilta harveleilta. Vai niin, no menisimmekö me sitten autolla? No mennään vain. Vai tällä tavalla, ottakaa tekin ratista kiinni, näin. Näin, tämä tällainen niiskun ärveli. Vai kyllä, ja sitten vain aletaan kääntämään rattia. No aina ohjataan kaikki autoa hienosti, oikein hyvä. Voi kyllä, matka kohti viidakkoa alkaa. Mut jos näin jää täällä, sitten auto kyllä. Voi mitä täällä matkalla näkyy?
näkykää, mitä te näette, lapset? Vai allikaattorin tiedä, niin sittenhän pitää tehdä oikein tiukka käännös. Noi, tehdään tiukka käännös kaikki yhdessä. Vai jarrutuskin, vielä jarrutetaan vähän. Oi, että mä ajan sen päälle. Noin. Vai sinä näet dinosauruksia, nostakaa sitä toiseen suuntaan. Näin, vai sitä dinosauruksia, ja sitten toiseen suuntaan vielä. Noin. No voi hienoa, ja sitten vielä. Vielä ajetaan oikein kovasti. Mitä vielä? Vai niin, ja olemmeko me sitten perillä vihdoin täällä? Täytyykö meidän jarruttaa? Vai kyllä, vielä loppujarrutus. Noin. Ja noin, hienoa, kyllä. No nyt olemme täällä sade, ei vain viidakossa. Viidakossa, kyllä vain. Mitä te näette täällä viidakossa? Millä tavalla te olisitte tiikäseitä? Tällä tavalla näin. Onko tiikäseillä kynnet? Vai niin, ja krokotiilejakin. No sitten vain tällä tavalla. Tällä tavalla? Millä tavalla te olisitte krokotiilejakset? No näin, oikein valtavat leuat. Vai sinä syöt minut, Muumipeikko? No ethän nyt syöttää. Vai kissakin on täällä? Vai sentään! Miau! Miau! Väistetään kaikki panterin hyökkäystä näin! Vai piiloo kyllä! Ja toiseen suuntaan tällä tavalla näin! Vai sentään! Vai hyvä! Sentään se! Mutta lapset! Meillä on tullut eteemme ongelmaa! Mikä ongelma voisi olla? Niin onkin! Mikä kotu on siitä? Mitä siellä viidakossa voisi kohdata, mikä on suuri ongelma? Käärme! Aivan valtava käärme! Vai Viino, mutta onneksi... Ja se tukki meidän kulkureittimme! Mitä me teemme? Voi onneksi minulla on sellainen ratkaisu tuolla minun matkalaukussa, niin käyn hakemassa sen! Niin, se äkkiä, kun tuo käärme syö meidät suihinsa! Hei hätää, lapset! Emma kyllä ratkaisee tämän! Voi hätää, kyyhkyläiset! Niin. No voi, täällä oli tällainen miekka! Ole hyvä, pikku! Vai niin! No me tietysti laitamme käärmeen nielemään tämän miekan, niin sitten sen vatsan ei enää mahdu meitä muoveja, eikö vain? Otetaan kaikki miekka tällä tavalla käteen näin. Ja sitten me laitamme sen käärmeen suun, kun se avaa sen suunsa. Kun minä lasken kolme, niin kaikki työnnetään miekat sitten käärmeen suun, eikö vain? Yksi, kaksi, kolme! Noin, se nieli miekan! Nyt sille ei enää maistu yksikään muumi! Voi kyllä, nyt voimmekin jatkaa matkaa, kun iso käärme ei olekaan enää tiellämme. Niin. Aivan niin. Astutaan rateista kiinni, lapset. Näin. Ja sitten lähdetään muumilapsia kohti. Ai, ohjaillaan oikein hienosti. Voitko taas kertoa, että mitä näette tällä matkalla? Ai, väistellään seetroja. No niin, se on toiselle puolelle. Sitten vasemmalle väistellään. Mutta ei vaan istumaan suuntaan sekoitella kohtaan. Ei viidakossa ole seeproja. Voi sentään, väistellään kovasti. Vain. Voi ja sitten vielä loppukirja laitetaan kaikki kaasupohjaan. Kyllä vain. Mennään oikein kovasti eteenpäin. Vain. No voi hienosti menee. Kyllä. Ajatkaa kaikki omia autojanne. Ja vielä kaikki vaan ratista kiinni ja sitten loppukiriin. Ha voi hienoa! Ja sitten, kun muumitalo alkaa lähestyä, pitää hitaasti painaa jarrua! Voi minä tänään jo näen, että muumitalo on! Jarrutetaanko kaikki yhdessä? No niin! Ja näin! Voi hienoa! Ja nyt olemmekin perillä! Olemme jälleen muumilaaksossa! Hienoa! Oipas kyllä seikkailu! No se on totta! Voi kyllä, mutta tästähän puuttuu enää yksi asia. Mikä se on, Emma? Nimittäin laulu. Lauletaanko yhdessä? Voi, sinä voit aloittaa. Ai kiitos, Emma. Siitä voitte kaikki taputtaa näin. Lähdimme yhdessä seikkailuun koti suunta viidakkoa. Ja siellähän oli aivan suuri käärme, joka meinaisi nielaista meidät kaikki. Voi sentään. Onneksi Emmalla oli tarkka keino, sellainen suuri ja pitkä miekka. Se laitettiin käärmeen suuhun, hups, ja sitten, ja matka jatkui vain. Aa, hienoa, täysimme klapin. Ai, keino, aplodit. Kyllä, antakaa vain aplodit itsellenne ja näille ihanille ja muumeille, jotka olivat täällä.
Onko joku liimannut lentolaitteeni maahan kiinni? Pikku myylle Maisuri saa luvan antaa hyvitykseksi karkkipussin.